Huomenta päivää täältä Iisalmesta ja siellähän on tuossa uudet tavarat. Hain eilen tuossa uutta vähän krääsää myyntiin ja illasta tuli sen verran myöhä haettua, eli että ei tullut kuvailtua edes. Siinä olisi laukkua, naisten laukkua. Sitten löytyy kaikenlaista tarjotinta siitä semmoista sinistä ja luomusta. Sitten täällä alkaa nimittäin arabian keräilijälle niin bileet pottukoron pöydässä. Siinä on tuon 1930-luvulta nimittäin. Niin vanha kuin 1930-luvulla se arabian joku vitun mikäli tarjolla juttu. Tuolta katoin, niin ne on hinnat pyöreä siinä 70, mutta ne aloitan sen 20. Mutta se on arvokas, se on niin manaha. Sitten tuolla on kanssa manaha ja arabia. Tämmöisellä yhdellä laatasella niin on hinnat pyörii siinä 3-40 tietämillä. Sitten nuokki on vituun vanaha ja 70-luvulta niin siinä on 6 laatasta ja 6 kuppia. Sitten nuo kaikki laataset tuolla, kaikki nuokki on arabia. Tuolla on sitten arabian kuluho. Sitten on näitä Fitzin tämmösiä laseja löytyy. Siinä on Olvin legendaarinen lasi. Siinä on Riihimäki lasi ja Mäkki on menee. Sitten on tämmösiä, kato. Näitähän ne kanssa jotkut kerralla tämmösiä hienoja kermakkoja. Ja tuossakin on tuommoinen kermakko. Tässä on kanssa arabian kermakko, niin näinkin pienen räklän paskan kokoinen hinta, niin pyörii siinä 40. Mutta minä olen sen halvemmalla itse laittanut. Tästä pikkusen isompi, semmonen kermakko, missä on kansi. Joka on tätä kulta. Mitäs vitun kultasarjo se oli? Kultakoristesarjo, niin sen hinta pyörii siinä saa 40. Ja. Sitten on tuossa siellä näitä kelloja. Siinä on tuossa Messinki kello. Tuulella on 8 €. Ja menee. Ja ne männöö kyllä. Siellä on puukko. Puukko on tuosia. Semmonen on ensimmäinen luota ja siitä löytyy sitten naisten nilkkurit. Mikä roska siinä? Mikä siinä on? Vittu karvako se. Ihan uuden näköiset nilkkurit näyttää olevan. Siellä on joku koriste, tuommoinen. Sitten kirjoja löytyy. Ilkka Remeistä. Entäs siinä? Rätkä ja poika. Siinä on mopot ja moottoripyörä, hankinta, ajohdattelu, varustit ja huolto. Siinähän se jollekin Jonnelle, niin vittu näyttää olevan kyllä sen verran vanhan näköisiä mopoja. Tämäkin voi semmoisella jollekin kerreillä, josta harrastelijalle. Siellä onko se kirjattu eurolla ja kahdella. Esa Anttala. Jari Tervo. Jari Tervon kirjakki. Kirjat kyllä yleensä menee kanssa. Tämmöset just, varsinkin tämmöset. Sitten se joku vitun kahvikone, katsottipa. Tuossa kahdella kupilla. Kaksi tämmöistä kuppia tekee. Joku jotta vitun kahvi, että tämä tekee. Kyllä, että tuo toimii, kun minä testasin. Semmonen kone on ja näin. Näistä kaikista tavaroista plus tämä. Siinä on tuo kalavakka. Pärissä tehty kalavakka. Nämä on kyllä kaikki mennyt kanssa nämä pärehommat. Mitä on vienyt.
Niin näistä kaikista tavaroista, nämä plus se äskeinen luota, niin minä maksan näistä 20 euroa. Ja siinä ei, siinä, ja ihan varmaan saa omansa takaisin, että ei tarvii monta tavaroita myyä, niin saa omat takaisin ja tota, niitä löytyy halapulla kun etsii, just kun olin pesin ja sun muita, mistä vaan tavarasta haluttaan pestä erran, niin löytyy kun tota, jokuhan sanoi, että eihän sulla tavaroita kohta itellä ollenkaan, kun myytin enemmän minun omia. Niin ei ne minun omia tavaroita ole, että hekkät mulla tuommoisia mitään arabia sun muita tämmösiä on, että nämä on hankittu. Minä hankin niitä eri paikasta ja näin. Semmoset setit on nyt. No, nyt ollaan Prismassa. 19 euroa on kripputorin saldo tänään ja nyt on uudet tavarat sisässä. Kaikkia ei sanonut mitään nyt halusko mahtumaan esiin pöytätä. Piti osaa laittaa nyt parhaimmat siihen ensin. Mitä oli laitettavissa. Tuommoinen keittokirjakin kantaa tuommoinen. Tuossa pitää muuten tehdä sitten ruokia. Teillähän on vaikka mitä. Porkkana, piirakka tai uuniperunat kahdella eri täytteellä. Punainen herkkupasta. Nopea katkarapukeitto. Tästä sitä tehdään tuossa Masterchefissä. Masterchefissä tehdään sitten tästä niin. Kirjasta kanssa ruokia. No, tässä pitää posti on nyt tässä illanpelemmänässä, kello on 17.21. Ilman lämpötila on 6.5 astetta. Alkaa ilta viilinemään pikkuhiljaa. Käyvä postissa sinne kahtamassa, että isokokoinen kirjan lähetys tullut, että mitähän sinne olisi tullut. Olisikohan sinne tullut se kokainilähetys. Kirpputorille ruvetaan myymään gramman pusseissa. Kokkelia. Aamulla itse. Että aamullakin aina itse viivat vetää sitä. Kokkelia. Kokkelia nokka. Kokkeli, kokkeli, kokkeli. Joo, sieltähän on tullut nesteet ja katsottapas mitä on tullut. People's Vape Manifesto on tämä. Neste nimeltä semmonen. Sitten on People's Vape Comrade. Comrade Stalin. Sitten on Serkhan. Mitähän se tämä oli? Mitähän se on tämä merkki sitten? No tämä on kuitenkin joku tämmönen. Sitten on Likuan RY4. RY4 on hyvä. Ja sitten oli Likua Lakritsi. Tuommoisia tilasin nyt alakkuja. Semmoisia nyt tullut alakkuja. Pitää tota... Voipa näitä aina testata sitten videolla, että joo, että näitä nesteitä, että minkälaisia oli. Näin pois. Ainakin tuo, tätä en muista. Tämä Manifesto oli ainakin jonkun kahvinmakuunen muistaakseni. Pitäisi olla joku vitun hyvänmakuunen kahvineste. Mutta katsellaanpas niitä sitten ja eikä tässä tämän kummasempia. Ja pitää se sanoa vielä tuossa loppu, että kun kysytään kuitenkin niitä mistä tilasin nesteitä, niin Finvapeilta tilasin. Mutta nyt! Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.